Joo, laitetaan taas viime kesän reissuvideot jakoon nyt, kun ovat ajankohtaisia. Olin siis Norjassa ja tuolla Suomen puolella Vätsärin lähistöillä kalassa ja parisataa kilometriä tuli käveltyä kanssa. Että on tässä taas lähdössä reissuun, niin pitää nämä saada alta pois. Morjesta. Lähdin taas vaeltamaan. On nyt Paatsjoen sillalla. Täällä Inarista käveli 50 kilometriä. On tässä Venäjän rajalla. Tästä olisi tarkoitus mennä tuonne pohjoiseen ja sitten Norjan puolelle kalastamaan. Mulla on sinne kalastusluvalla luvat. Sehän on nyt todella kuiva ja kuuma. Ollut oikeastaan koko tämän vajan viikon, minkä olen täällä Lapissa nyt jo ollut, niin yhtenä päivänä vaan satanut ja säätiedotuksessa ei ole yhtäkään sadepäivää luvattu nyt. Metsäpalovaroitus on voimassa, eli kaasulla pitää tehdä ruuat ja niin lämmin, että hyttysiä ei ole. Ja mäkäräisiä on sitten enemmän, mutta ei nekään tämmöisessä aurinkoisessa paikassa viihdy. Parmoja on jonkin verran, mutta niitä nyt ei ole ikinä niin paljon, että oikeasti häiritsisi. Rinkassa ihan reilusti tavaraa, mutta ei ole nyt mitenkään erityisen painava. Luotan siihen, että Norjan puolella saan kalaa. Ja sitten jos alkaa näyttää siltä, että ruuat loppuu, niin kyllä täältä kuitenkin pääsee kävelemään sinne kauppaan muutamassa päivässä. Että ei ole mitään satojen kilometrien matkoja, vaan tästäkin on 50 kilometriä Ivaloa ja kunhan pääsen tuonne Norjan puolelle, niin siellä sitten on semmoinen 70 kilometriä enimmillään Näätämöön tai Neideniin, mistä sitten pääsee kauppaan. Tästä nyt tänään varmaan kävelen 10 kilometriä vielä tonne, missä pääsen tieltä pois. Siellä alkaa sitten semmonen, onko se nyt Piilolan polku nimeltä, 35 kilometriä pitkä vaelluspolku, joka menee sinne Norjan puolelle, niin sitä pitkin seurailen. Se käy vähän Vätsärin puolella siinä. Ja kulkee aika lailla tätä rajaa pitkin. Tässähän on tuo rajavyöhyke Venäjän puolelle. Aika lähellä tää tietä menee, niin pitää pitää mielessä se, että ei lähde tuonne tien oikealle puolelle seikkailemaan. Toisaalta kyllähän siellä on ihan hyvät merkinnät. No niin, nyt on Piilolan polun parkkipaikalla. Tässä on muutama muukin kävijä lähtenyt tuonne polulle. On siis täällä. Venäjä on tuossa muutaman kilometrin päässä idässä ja Norjan puolelle on tarkoitus mennä tätä polkua pitkin. Tänään varmaan jollain näillä järvillä yötä ja huomenna ehkä sitten kävelen tuonne Piilolan autiotuvalla. Siitä sitten sinne Norjan puolelle. Tässä on tämän paikan teksti, jos kiinnostaa lukea. 24 kilometriä on siis tätä Suomen puolista reittiä. Täällä on vähän aikaa siitä, kun tätä on viimeksi huollettu tätä reittiä. Kaikki pitkospuut, mitä on ollut, niin on ollut aika huonokuntoisia.
Sillä on poikaset tossa. Laitoin teltan pystyyn ja lähden nyt tuonne kalaan. Söin tuossa ja otin pienet nokoset. Tällä reissulla otin tämmöisen huomattavasti pienemmän kiinalaisen halvan teltan. Pitäisi olla lämpimät säät ja kaikki tavarat on kuitenkin kuivapusseissa tuolla rinkassa, että vaikka ei mahukkaan sisälle tuonne tavarat, niin vaikka olisi sateinenkin sää, niin kyllä ne kuivana pysyy. Eipä näy kuin pieniä ahvenia. Melkein joka heitolla seuraa uistinta. Semmoinen parvi tähän rantaan. En nyt tajua jaksaa hirveän pitkään tässä kalastella. Huomenna varmaan pysähtelen jonkin verran näille järville, mitä on tässä polun varressa, mutta yleensä nämä polun varret ei ole parhaita kalapaikkoja. Joko se polku on valittu sillä, että ei mene ihan parhaille apajille tai sitten sieltä on käynyt joku kalastamassa kuitenkin ne kalat pois. Pitää lähteä tuonne erämaahan, jos on oikeasti hyviä kalapaikkoja. Menikin tänä aamuna pilveen. Se järven toinen puoli juttu, niin pois. Nyt kyllä tuolla saa käydä. Hyttyset tuli nyt esiin, kun on pilvistä. Tuolla rannalla pikkasen tuulee. Ja ei ole todellakaan niin paljon hyttysiä kuin tavallisesti Lapissa tähän aikaan vuodesta. Ehkä joku kymmenesosa. Mutta eipä se muutama itikkakaan mukava on naamalla kävellessä. Nyt kun on vähän viileämpi sää, niin voi pukeutua silleen, ettei hyttyset pääse ihon. Kosteammalla säällä voisi olla aika inhottavat pitkospuut mennä ylite, mutta nyt on niin kuiva. Ihan syöjä kasveja. Tulin tänne Kessijärven toiseen päätyyn heittelemään vielä vähän. Tästä lähtee puro tuonne seuraavalle järvelle. Täältä ainakin löytyi hyttyset. Tuosta kun kävelin, soittelin läpi. Kävellessä näin ei saa kiinni, mutta tässä kun pysähtyy, niin sitten kyllä tulee. Ihan pikku hauki. Tämä sama hauki oli tuossa rannassa ja lähti karkkuun. Kävelin tähän ja heti otti sitten uistimen. Ei näe kauhean fiksuja ole. Kyllä nämä hauet. Pitää irrotella tämä. Juomatauko. On kyllä tosi seisova sää nyt. Hirmuinen hiki tulee tässä, vaikkei aurinko paista, eikä ole mitenkään erikoisen lämmin. Kuivas lompolo. Tästä on vielä 4 kilometriä tuonne Nuottama järvelle.
Siinä on laavu. Se on vähintään minne menen tänään. Siitä olisi sitten vielä 6 kilometriä sinne Piilolan autiotuvalle, mutta saattaa olla, että ei jalka kestä niin pitkälle tänään. Kuitenkin kohtuu epätasasta maastoa. Mutta katon siinä, kun pääsen siihen laavulle. Käyn tuossa kalastaa tätä rantaa nyt vähän. Joku jättänyt puoliksi poltetut. On kyllä erikoista, että maksetaan 10 euroa semmoista, minkä saisi 2 eurolla. Ja sitten ei jakseta vielä roskia pois ja ei edes polteta niitä roskia kunnolla. Tämmöisessä, jos polttaa kuumassa lämpötilassa, niin silloin se alumiini menee niin pieneksi, että se katoaa tuonne tuhkasekaan. Jolloin se ei silloin nyt ole mikään, ei se nyt hyvä luonnolle ole sekään, mutta ainakaan ei jätä tuommoisia näkyviä roskia. Mutta joo, tunareita. Hyvän kokoinen ahve. Puoli kiloa. Sittenhän saatiin ihan ruokakala. Jotain 400 ja 600 gramman välillä varmaan. Puoli kiloa. 590 grammaa. Ihan hyvän kokoinen, mutta kun on saanut 1,6 kiloa sen ahvenen, niin siihen verrattuna tietenkin näyttää aika pieneltä. Se nyt toisaalta oli verkosta, että virvelillä on saanut vaan niitä kilosia. Laitoin kalan fileeksi ja reilussa voissa paistin sen tässä. Voit sitten imeytä tuohon perunamuussiin. Ei mene hukkaa energiaa. Koitan tässä nyt alkumatkasta käytellä tuon voin pois, kun se on ollut lämpimässä. Sulanut ihan möykyksi, oli välillä ihan niinku tahnaa tuolla, että ihan hyvän väriset kalat tuli. Heitin vähän sitruunapippuria tuohon päälle. Pitäis varmaan tää ilta tällä selvitä, ei tarvi tehdä toista ruokaa sitten kun pysää. Verta koivun lehdille. En nyt muista tän nimeä, mutta tää oli joku loinen. Maastotasani vaihteeksi. Aika muissa kivikossa on tässä nyt kävellyt. Tästä on varmaan kilometri siihen laavulle. Sitä olisi sitten vielä ihan hyvä matka sinne autiotuvalle, mutta en kyllä varmaan jaksa tänään sinne asti mennä. En voi luottaa, että joko loppumatka olisi näin hyvää tasasta mäntykangasta kävellä. Varmaan jään suosiolla siihen laavulla ensi yöksi. Nuottamajärven laavu. Tulen tänään 12 kilometriä. Täältä näin tänne. Antaja lähtee nyt melkein 7 kilometriä tuonne autiotuvalle menemään. Tässä on ihan hyvä. Tuulee tuolta järveltä päin. Laittaa teltta tuohon rantaan ja käydä vähän kalastelemassa. Ihan siisti laavu, mutta nyt on metsäpalovaroitus.
Ei voi tehdä tulia. Tai ainakin oleta, että vielä on, koska toisessa päivänä viimeksi on kattonut ja sen jälkeen ei ole kyllä satanut. Että ennen kuin tulee kunnon sateita, niin ei kyllä voi nuotioita ruveta tekemään. Siika. Kai se oli siika, mikä pääsi karkuun sillä edellisellä järvelläkin. Näköjään ottaa täällä uistimeen. Katsotaan tulisiko lisää. Parikin tuommoista siikaa, niin siitä sai aika hyvät pannusiijat. Ei tullut enempää siikoja, mutta 3 OK-kokoista ahventa, niin paistelin ne vielä illalla. Tällä laittaa haavissa tuohon rantaveteen vähäksi aikaa viileeseen ja levätä ennen kuin rupeen niitä puhistelemaan. Käytän tämmöstä luonnonpöytää hyväksi tässä kalojen puhistamisessa. Tällä reissulla otin ihan tämmösen retkifiletin mukaan. En ruvennut leikkimään puukkojen kanssa. Ahvenet vähän hajosi, mutta se ei haittaa, jos laitamme tortilla sitä, niin ne pitää pistää pienemmät joka tapauksessa. Tortilla nyt syön lähinnä sen takia, että saan ton rasvan imeytettyä tosta, niin ei mene hukkaan. Tänne oli ainakin hyvät ruuat. Ihan vaikuttaa siltä, että tulee pärjäämään tuolla kalalla. Tässä nyt pitäisi vaan parantua noiden kalapaikkojen, kun mennään kauemmas sivistyksestä. Norjan puolella kalavedet on paremmat ja siellä ei ole alamittoja, niin ei tarvii niitäkään miettiä. Tänään onkin sitten vähän lämpimämpi päivä. Aamupäivä paistoi aurinko. Muutamia pilviä menee yli, vähän viilentää. Ihan kalainen järvi varmaan olisi tää nuottama järvi. Mutta tosi matalat nuo rannat. Tuo missä oli yötä, niin voisi olla hyvä pilkin. Onkin paikka. Siinä on niitä pikkusiikoja varmaan enemmänkin, mutta ei ne ota kovin hanakasti uistimeen. Tän ton kepin silleen, että sen saa kummaltakin puolelta otettua. Pikkunen hauki. Tässä järvessä ei enää mitään pinnassa käyvää kalaa, niin aloin miettimään, että ei varmaan oo edes mitään kalaa täällä. Mutta eipä tällä hauellakaan mitään tee, kun en aio ruveta haukea syömään Lapissa kuitenkaan. Ennen kuin oikeesti on nälkä. Enää pientä haukea nyt muuten. Nyt on taas tämmöstä mukavaa mäntykangasta kävellä. Huomattavasti tasaisempaa. Nyt sekin on vähemmän kuin ei ole suota ympärillä. Nyt on ollut niin kuivat säät, että tämmöiset kuivat paikat, niin hyttystä ei pitäisi kauhean hyvin pärjätä täällä.
piilolan tupa. Eipä oikein näytä hyvältä paikalta. Ainakaan tällaisena aurinkoisena päivänä, kun tuo vesi niin kirkasta, tuskin mikään isompi kala on tuossa rantavedessä. On tuommoista matalaa kivikkoista syvälle tuonne. En nyt tässä hirveän pitkään heittele. Totesin, että en ota enää krokseja mukaan, kun on niin huonot. Ja silloin joessa yksi lähti jo menemään pari vuotta sitten, niin otin tämmöiset paljasjalkakengät. Jos on siis todella pehmeä tää pohja, niin näillä meinasin tehdä vesistöylitykset nyt, pysyvät paremmin jalassa. Ja nää kuitenkin kuivuu aika nopeasti ja ovat hyvin kevyet kantaa mukaan. Ja on jotkut varakengät, jos on ihan märkänä noin vaelluskengät, niin voi vaikka olla päivän paikallaan ja näissä voi lähteä vaikka käymään kalassa, jos ei ole ihan hirveästi hyttysiä. Kyllä tuo nyt varmaan oli lämpimintä vettä, missä on Lapissa uinut. Kun en yleensä käy syksyn puolella Lapissa. Oikeastaan koskaan ollut heinäkuun jälkeen, niin ei ole kerinyt lämmetä vedet, mutta nyt on ollut niin kovat helteet, että tuo pintavesi oli kyllä ihan varmaan jotain 18 asteista. Ihan siisti keskikokoinen tupa. Nyt jatkan matkaa tänne rajan toiselle puolelle. Katon vähän. Jäikö tuohon Norjan puolen autiotuvalle vai katonko jonkun järven rannan, mihin menis vielä kalastelemaan tälle illalla. Tää tosiaan vähän kuivaa aluetta, niin joutuisi jonkin matkaa kävelemään. Mutta katon sitä tossa, kun pääsen tonne Norjan puolella alkaa tää Yläpaatsjoen kansallispuisto, mutta se nyt ei ole hirveän iso, että tänne kun jatkan pohjoiseen, niin muutama päivä, niin olen jo sieltä poissa. Rajalla. Näin kun ollaan Schengen-alueella, niin tästä voi mennä ylite sen kummempia ilmoituksia tai muuta tekemättä. Niin pitkään kun ei ole mukana mitään tullattavaa, niin saa vapaasti mennä ylite. Tää on tosiaan Yläpaatsjoen kansallispuisto, tää Norjan puolen alue. Tästä meidän ylitä ja näitä järviä pitkin lähden tuonne ylöspäin. Norjan jokamiehen oikeudet on vähän erilaiset kuin Suomessa. Täällä oli täällä kansallispuistossa kesällä ei saa tehdä avotulta ollenkaan. Mutta tuonne kun pääsee sitten avotuntoriin pois tuolta kansallispuistosta ja pois näistä metsistä, niin siellä sitten Norjan jokamiehen oikeuksien mukaan saa tehdä tulet vapaasti. Että se on se, millä aion kalat siellä paistella. Tässä on tää Norjan puolen autiotupa. Taidan tiedä tähän täksi yöksi. En lähde
enää etsimään järvenrantapaikkaa, että yllättävän vähän oli hyttysiä viime yönä. Pystyi nukkumaan ihan ilman hyttysverkkoa täällä sisällä. Ei tarvinnut kuin muutamat hyttyset tappaa. Mutta nyt lähden jatkaa sinne pois polulta. Tuolla pitäisi olla järviä muutaman kilometrin päässä, niin sinne pohjoiseen päin. Ensimmäinen Norjan puolen järvi. En nyt ehkä ihan näiden ahvenien takia tänne tullut, mutta kahdella ensimmäisellä heitolla tuli kaksi ja yksi tuli sitten viisi heittoa myöhemmin. Että kirjaimisesti ensimmäinen paikka, mihin tulin Norjassa tässä nyt kalaan, niin tuli jo sen verran kalaa, että noista saa pannun täyteen filettä. Että ihan syystäkin tuun tänne Norjan puolelle kalastelemaan. Mutta joo, lupaa hyvää. Tässä järvessä näkyy ainakin jo ahvenia. Katsotaan vielä, jos ehkä jos yhden saisi noita lisää tosta, niin siinä olisi jo sitten päiväruoka. Ei tarvii muuta tehdä kuin pistää fileeksi ja paistaa pannulla voissa. Siinäkin ui yli 100 grammanen ahven ihan. Ottaako? Ottihan se. On kyllä ihan ihme paikka tää. Ei niin kuin voi verrata mitenkään Suomeen. Olihan tää ihan hyvän kokoinen. 250 grammaa. Näytti pienemmältä vedessä. Sitä voi tietenkin arvailla, että mistä se johtuisi, että täällä on nämä kalavedet näin paljon paremmat kuin Suomessa, mutta ehkä on parempi, että en rupea siihen kiistaa ottamaan kantaa. En ole noita ylös ottamassa, niin saatan päästä karkuun, mutta ottavat ihan pilkkimälläkin tästä rannasta. Siinäkin on yksi. Ääriään myöten täynnä ahventa tämä järvi. Aika samankokoisia nämä on kaikki. Tämmösiä 2-500 grammasia. Kivahan näitä olisi kalastella, mutta en rupea väkisin tuota niitä tuolta ylös vetelemään. Tosin tässä järvessä kyllä niitä on niin paljon, että en varmasti tee minkäänlaista hallaa ekosysteemille, jos sieltä muutama ottaakin pois. Parmoja nyt on kyllä paljon. Sokkoparmoja vissiin. Parikymmentä pörrää tässä ympärillä. Tuolla on vähän ikävä suode, kun pitää ottaa tämä hyttysattu pois päästä. Mutta joo, ihan hyvät proteiinit siitä päivällä. Ei tarvii syödä sitten kuin illalla. Toisen kerran. Tämän jälkeen lähden seuraavalle järvelle ja varmaan riippuu vähän kuinka hyvin tulee kalaa, niin päästelen pois kalat seuraavat parit tunnit ja sitten vasta illalla otan ruokakalaa seuraavan kerran. Ja siitä seuraava järvi sitten kokeiluun. Täällä ei tarvi pitkää matkaa kävellä, niin tulee seuraava järvi aina. Nämä on tämmösiä sopivan kokoisia. Ja se on hirmu iso järvi, niin sitä ei tiedä, että mille puolelle pitäisi mennä ja mistä sitä pääsee kunnolla läpitse toiselle puolelle. Tämmöiset pienet järvet on mukavia, kun ei tarvi hirveän moneen paikkaan mennä heittelemään. Niin tietää, onko se kalastamisen arvoinen se järvi. Ja sitten kun ei ole kilometriä seuraavalle järvelle, niin ei tarvi hirveästi harkita sitä, että lähteekö seuraavaan paikkaan vai ei.
Pari tämmöstä vähän turpeisempaa järveä oli tässä. Näissä oli vaan haukia. Tuolla seuraavaksi pitäisi tulla sitten vähän isompi järvi. Jos vähän enemmän matkaa, niin kävelen nyt sinne. Siinä oli semmonen 3-kiloinen hauki, joka katkaisi siiman, mutta oli kohtelias hauki ja jätti sen uistimen tonne pohjaan. Pitää yrittää kaivaa se siellä. Varmaan otan joku kepin ja viritän vaikka tän siihen kärkeen. Ihan hyvä, että ei mennyt tuo uistin, se on ollut nyt ihan kohtuullisella. Nyt on kyllä nälkäinen hauki. Rupesin nostamaan sitä virvelin kärjellä tällaisen näin. Ihan tuossa pinnassa kun oli, niin hauki hyppää sieltä ja yrittää ottaa kiinni siitä. Hirveellä vauhdilla piti vetää sitä toi pois sitten. Onneksi oli refleksit kunnossa, muuten olisi lähtenyt uistin tuon hirviön mukaan. Ihan raivohullu hauki. Siinä se on vieläkin. Ton kanssa en kyllä menisi samaan järveen uimaan. On semmonen, että varmaan hyökkää ihmisenkin kimppuun. Joo, en kyllä tarjoile sille enää uistimia. Hyvän kokoisia ahvenia täällä on. Tiedä, pitäisikö tässä ruveta ottamaan toiset ruokakalat. No, tuota nyt en ainakaan ota, mutta olisi ollut vähän isompi ollut tuokin. Ihan mukava rupesi tuulemaan tässä rannassa, niin vei vähän noin parmat ja hyttäset pois. Ei ole varmaan koskaan ennen ollut niin paljon parmoja kuin tänään on ollut koko ajan pörrää. Aika hikistä puuhaa on näin aurinkoisessa säässä. Rinkkaselässä painellaan takki päällä. Tuonne kun heittää pitkälle, niin sieltä ottaa heti. Kohta on ruokakalat taas kasassa. Ei tarvinnut mennä kuin 10 metriä rantaa pitkin. Kylläpäs tuulee mukavasti. Hyttyset ja paarmat ei kestä tämmöstä tulta. Laitan ensi yöksi teltan tähän näin. Toivottavasti jatkuu tää tuuli ainakin pari tuntia tässä, että saan ahvenet paisteltua ilman, että hyttyset ja paarmat on kimpussa. Sain ihan tarpeeksi noita ahvenia nyt. Noista saa jo ihan hyvät fileet. Enempää ei jaksaisi puhistaakaan. Pikkasen isompi ehkä saisi olla, mutta kyllähän nääkin kelpaa ihan syötävän kokoisia. Varmaan semmonen kilo ahvenfilettä lähti noista. Siinä on jo lähemmäs 1000 kilokaloria pelkästään kalasta. Ahven syrsseli tuli
pitää vähän säästää tuota kaasua, niin varmistaa, että kaikki on kypsää sillä, että pistän pieniksi jo tässä pannulla. En niitä fileitä nyt kokonaisena söi muutenkaan, että ihan samahan on pistää pienemmin. Eihän tää nätin näköistä on, mutta ihan samalla se maistuu kuin fileenä paistettu kalanpala. Pätkästään tästä, mutta seuraava osa tästä reissusta on jo saatavilla, että sinne vaan katsomaan, jos homma kiinnostaa.